aamista tuutteko te syömään? What's the reina think? You boys look like a weird heavy metal band. Yes, we are band. Annan sille meidän demo. Päästään jatkat vielä festareille. Tää? Mä muistan jo silloin koulussa, kun sä unelmoit bändistä. Niin, no ei sitten kiveä, kun opettaa sanoa, että sä suutan ihan okei. Mut se on tosi rock. Niin. Jätä se tyttö rauhaa! I am sorry we have no room for you in this year's festival. Minä lähden sinä ainakin vaikka te perkele arkussa. Vaikka te perkele arkussa. Mitä? Tynkky. Kuoliko se taas? Mitä musaa te vajakit oikeastaan soitatte edes? Sinfonista, postapokalyptista, reindeer grinding, Christ abusing, extreme sotapakana, fennus, kandi metalli. Se olisi taas ysissä kolemmaisilla paskat housussa. Taas. Taas.